19,5 vastaan 19,37, eli reilu 10 ainoastaan eroa näillä poroilla aikojen suhteessa. Ipatol vastaan Rallasti on valmiina lähtenyt. Lähtölupaa annettu ja nyt vaan odotellaan, että lähtölaukaus omasta ja saadaan porot liikkeelle. Ipatol kokeilista Rallasti. We will see which one of these could go through to the next round. And with the time 19.3. Ja porot on liikkeellä. 19.3. Ja näin! Porot on lähteneet liikkeelle. Ipatol vastaan Rallasti ja nyt nähdään kumpi menee jatkoon. Ipatol kokeilista Rallasti ja here they come! Syömänä tulevat Rinnan Tyrkiköljensä, sillä taas on tiukka kamppailu.